On kutsun saanut VKS:n poliklinikalle. Kirurgian puolella he tahtoo nähdä mun. On monesti mua puukotettu siellä naavan alle. Saa nähdä mihin operaatioon nyt ajaudun. Mulla on niivustyyrä, napatyyrä, kyttyrääkin varmaan. Peräpuukaamat on monen kertaan hirteetyt. On palveluita tarvinnut mä heidän monen kertaan. Vuosikymmeniä suhteemme on kestänyt. On paksu suoli kuuvattu ja uudestaankin luuvattu. Myös sappirakko kivineen on aikaa poistettu. Perskarvat ovat käärynneet, kun puukaamaa on polttaneet. Ja kiveksistä ultrakuuvat tuplat ottaneet. On kielipolitiikan piirut seinään maalattu. Ei mulle koskaan siellä ole svenskaa taalattu. On hoitanut mua vaaleat tai tummat iholtaan, niin suomen kieltä aina mulle siellä puhutaan.